Okei, morjesta vaan kaikille, se on Vohvelis täällä. Ja tänään meillä on luukku 2 ja tänään meillä on taas Eedu täällä. Eedu tulee olla siis jokaisessa joulukalenterin luukussa. Ja meillä on tää arpomakone. Täällä on 2 palloa. Täällä on punainen ja musta. Eikö siis toi sininen ja punainen. Jos tulee sininen, me arvostellaan Vaasan iso paahtoleipä. Jos tulee punainen, mä hyppään vaatteet päällä lumihankeen. Noniin. Ja Eetu saa pyöräyttää. No niin, aloitetaan. Joo. Väärä suunta, bro. Aha. Raihan rauhassa, ei sitä noin kovaa tarvitse pyörittää. Sitten kun jompikumpi mennään siihen. God damn! Mitä? Mä oikeesti pyöritän sitä tässä. Se on punainen pallo. Se on punainen pallo. Eli tiedättekö mitä se meinaa? Eetu ottaa kuvaajan paikan. Noniin. Nyt tulee epic. Päivän tämän kerran vasta toinen luukku. Ekassa me otettiin Tabascon, niin me hyvätään lumihankeen. Sinä hyppäät. Tai siis mä hyppään. Suus. Koska Eetu on myös eikä se uskalla. Niin. Niin. Mitä mä teen siellä lumessa? Mitä mä teen sen jälkeen? Sä juokset. Okei. Tuolla on ihan kylmä. Okei. Minkä tempun mä teen? Mä oon selältä. Okei. N. Yhteen nyt. Mamma mia. Ei ole ovi kiinni. Joo. Ei, tulla tänne. Pakko päästä suihkuun. Et sä nyt. En mä oikeesti mene. No oikeesti. No voi olla sit huomenna. Sukaat meni vaan. Laitanko paus? Se oli hyvä idea. Joo, mut nähdään. Laitan mä video kokonaan pois. Okay. Se video oli sit aika lailla sitten siinä ja oli sit sellainen luukku ja no, nähdään huomenna. Eikö huomenna? Se olisi moro.